terve vaan. Tässä alkukaudesta varsinkin, kun heitto hakee vähän uomaansa, niin väkin sisältä vaihtuu aika usein. Ja multa kyseltiin tuolla Instagramin puolella, että mitähän mulla on bagissa tällä hetkellä, onkohan se vaihtunut tuosta Kööpenhaminan jälkeen jonkin verran. Heiton kanssa, driving kanssa hän oli vähän ongelmia, joten joutui vähän hakemaan niitä, vähän rajoittaa sitä kiekkovalintaa. Ja mä ajattelin nyt katsoa, mitä tällä hetkellä bagista löytyy. Lähdetään tuolta vakaammasta driveri päästä, eli uutena tulokkaanahan toi Defender tulikin sinne. Mulla on pari Lucid Defenderiä, jotka on korvannut lähes kokonaan mun Enforcerin vakaana driverin. Mä odotan innolla tästä sitä Biofusion-versio, joka on pikkasen alivakaampi, domekkaampi ja varmaan lähden liitää. Joko se tai Biofusion Enforcer tulee ottamaan meikäläisen pisimmän driverin paikan. Siitä alaspäin tultaessa mulla on nyt kolme erilaista trespassia. Ne kuluu aika mukavan alivakaaksi nopeasti. Mulla on alivakain, pikkasen vähemmän kulunut ja melkein uusi koko ajan bagissa. Heitto ainakin alkukaudesta tuntuu tosi epävarmalta. Ja nyt on pikkuhiljaa siinä vaiheessa, että rupeaa tuntua, että hei, mä kaipaan pikkasen alivakaampaa johonkin tiettyyn myötätuuleen tai johonkin, niin rupeaa huomaamaan heitossa näiden eroja. Ja silloin kannattaa ottaa vähän erilaisia sinne, kun rupeaa huomaamaan, että heittokin on vähän erilainen. Mut kolme trespassia. Sitten mulla on neljä Felonia, hyvin suorasta, paljon kuluneeseen, jonkin verran kuluneeseen. Tää oli aikaisemmin mun vakain, tää Fusion Velon, mut se rupesi jo kuluu tosi mukavaksi. Ja nyt mä tarviin semmosen hyvin tiukkaan, hyvin vakaan kaverin, niin mulla on tämmönen uusi Lucid Feloni suoraan. DD:ltä tuli tällä viikolla. Se tuli tuohon backpackiin. Väylädriveri-osastoa vielä, niin mulla on konvikti täällä. Mä en ole ihan päässyt tän kanssa vielä sinuus, mutta pidän siellä sitä, koska mun ajatusmaailman mukaan tää on semmonen, mitä mä tarviin. Pikkasen suorempi heittoihin, mutta tällä ei ehtinyt oikein heittää kunnolla vielä, mutta se on vielä siellä. Escape on täällä myös, eli pikkasen enemmän ylikääntäviä versioita. Pari väylädriveriä. No, viime vuoden parhaaksi kiekoksi äänestetty Justice, mennään tänne Midari-osastolle, niin Justice teki tulonsa takaisin. Tää on vaan niin älyttömän makea kiekko. Tällä pystyy pääsemään erikoisemmista paikoista pois. Heittolinjat tällä on hyvin toisenlaisia kuin muilla Midareilla sen vakauden vuoksi. Tän kanssa täytyy päästä sinuiksi, mutta tällä tekee huomattavan hyvää jälkeä vaikeista paikoista, kun oppii tunteita kiekkoa. Sitten on verdikti. Tällä hetkellä vaan yksi. Vanha luottokaveri edelleen vakaa. Koval tuulella, vastatuulella joutuu pistämään hysseen, mutta se toimii siinä. Sitten on pari truthia. IMAC Truth, mukavan suora. Vähän alivakaampi. Taitaa olla Fusion-versio. Tolosen Mikon tekemä oppa dynaaminen. Heittoputtereina toimii Lucid Jutket. Vakaampi ja suorempi, vähän vähemmän heitetty ja vähän enemmän heitetty. Käytän näitä premium-muoveja sen takia, että ne kestää sitten pidempään samanlaisena. Tämmöiset perinteiset, mulla on tuossa nyt kokeilussa uusi Prime-jutke. Tää tuntuu ihan älyttömän hyvältä käteen, mutta en vielä tiedä, että miten hyvin tää ja minkälaiseksi tää kuluu. Aika näyttää. Pehmeimmissä muoveissa on yleensä ongelma, että ne kuluu pirun nopeasti. Ja sitten kun niihin tottuu, niin sitten ne ei ole enää samanlaisia. Sitten viimeisenä, mutta ei mistään nimestä vähäisempänä, on pari Classic Blend Jutkeä. Käytännössä ihan identtisiä, lentää varmasti vähän eri tavalla, sen takia mä käytän vaan toista lähestymisen, eli kun ollaan vähän pidemmältä. Ja toinen on pääasiallisessa se puttiputteri. Molemmilla mä lämmittelyssä puttaan ja heittelen lähäreitä, mutta lähinnä tällä kisoissa puttaan ja tällä heitän semmosia pitkiä lähäreitä. Kiekkoa siis bagissa tällä hetkellä ja melko hyvä juomapullo. Ei muuta kuin menkäänhän nauttimaan heittokeleistä.